Ai että miten hienoa palata hallille Suomen mestareina ja maajoukkue. Niin, ei se jätket ilman meidän tukijoita olisi muuten onnistu. Se on ihan totta. Eihän tästä tule yhtään mitään, vaikka toi Hänninen tuossa äätä tiputtelee. Kyllä minä sanoisin, että tässä tonne ulkomaille täytyy lähteä pelaamaan ja kovia pelejä voittamaan. Kyllä tuossa varmaan jotain pitäisi keksiä, että päästäisiin tästä Suomen tasolta tonne maailman huipulle. Tulkaa nyt reenaamaan sieltä, ei sinne huipulle mutisemalla nousta. Saataiskohan me tästä Suomen yhteinen matka kohti olympiakultaa? Kyllä, minä sanoisin. Jos lähdetään hakemaan tonnia, niin mainospaikkaa vasta. No mitäs me tonnilla? No varmaan saataisiin edes hyvät jäät. Niin, no totta. Ehkä saataisiin toi kapukin tuolta jäätä viskovasta. No nimenomaan. Yhdessä kohti olympiakultaa. Jätkät, jalat maahan nyt. Meillä on marraskuussa vielä EM-kisatkin ennen olympialaisia.